No, en tiedä, ihan hauskalta. I had quite a tough day, so that was quite cool to relax a little bit chasing butterflies. Olin hyvin yllättynyt siitä, että se pystyi luomaan sellaisen maailman tähän ympärille. Ja en ainakaan itse silleen huomannut mitään sellaista, joka on särsyttänyt joku lagi tai joku vastaava. Tämä kaiken markkinoinnin ja tommosen yhdistelemiseen on varmaan ihan hyvä keino, tommonen pelimaailma ja pelaaminen ja just tämmönen todellisuuden lisääminen. Oota. Tää on jännää. Tää on aika makee. Siinä on 2. Yes! 20% pois jostain tietystä. Kahvit tai jotain tällaista. Kyllä siis joo, oli toi ihan hauskaa ja sen arvosta.